Näettekö Joo. hengitysalta sijaitsee ja siellä myös nuo äsken kuulemanne äänet olivat peräisin. Joo. Näinköhän mä ihan oikein. Se on ihan tossa pään päällä. Eli tärkeintä on muistaa se, että kun puhutaan delfiinistä, puhutaan nisäkkäästä, ei siis kalasta. Ja seuraavaksi tämä viisikko pääsee näyttämään ja palauttaa vauhdikkaasti pallon takaisin Jarnolle. Koska mä luulen, että se saa sen kiinni. Mun koira. Nenään päällä. Pelle Hermanni. Uudestaan myös tällä tavalla kuulomaisen kuonon päällä tasapainoiselle. Kaivetaan 2 palloa lisää ja päästään pojat näyttämään taitonsa pallottelussa kouluttajan kanssa. Lipes kouluttajalta jo näkyy. Ei ole helppoa kouluttajalle, kun vastataan 2 vauhdikasta delfiin-nuorukaista. Oho! Kuka suuttuu? Tiedetään silloin, kun näsi sotkee selkäysikierroksella pallottelu. Sekin uskaltaa. Startti uusiksi. Ja nyt sitten, joo. Yhteinen rytmi löytyy ja pallo on ainakin vielä hallussa kaikilla. Näin. Ja tässä sitten delfin-tyyli kuljettaa koripalloa. Pallo pyrkii väliin matkaan. Pari kirjoitin ja pallon pitäisi pysyä. Hyvä delfin. Et sä nyt saa palaa. Delfin esittelee toisen tyylin kuljettaa koripalloa, mutta omaan kujeilevaan tyylinsä pistää tehtävän leikiksi. Eli pallo pitäisi pysyä tässä ja myös kierros On siinä homma. altaalla. Kouluttaja mukaan ja Oi. näin siirrytään tuonne toiseen päätyyn. Ja siellä odottelee jo pikkuveli, joka seuraavassa koripallo-ottelussa saa tuon vaaleanpunaisen pallon. Ja näin taitaa heittää ensimmäisenä. Ja se on siellä. Ei. Pikkuveli juhlii. Oliko sen tarkoitus jäädä jumiin tuonne ton pallon? Monet näistä tehtävistä ovat saaneet apunsa kaverusten omista leikeistä. Niin myös tämä seuraava tehtävä. Silloin leluna ei ollut pallo, vaan tavallinen lasten potta. Delfiinit leikkivät potalla ja pyrkivät pyörittämään sitä pullomaisen nokkaansa ympärillä. Me sitten vaihdoimme tiloille renkaat ja tässä lopputulos.
vaan. Onneksi en oo. Sitten on Neltille. Leevi. Ja siinä taisi tulla sen verran korkea hyppy, että Pikkuveli ei aivan niin korkealle pääse. Kastamilana Eivetin alastulo. Joskus se on sellainen, että vettä roiskuu katsomaan asti. Oh-oh. Eli tässä tulee Eetu.